neito kaunoinen, isäsi maajassa, kuin kukka kaunis suuloinen, vihreällä nurmella. Pidä yhteys lähimpiisi 3,9 sentillä, myös Soneran liittymiin. Liitä kaverisoitto lisäpalvelu pysyvästi halpaan Pulina-liittymään. Soita heti 0800 144 844 tai tilaa verkosta tele.fi. Halpa ja yksinkertainen, rehellisesti. Berokka. Hyvä startti päivään. Tehokkaan aamusta iltaan. Elämä kuluttaa. Berokka auttaa palautumaan. Tutkitusti tehokas Berokka. Apteekista. Minä en ole koskaan kolaroinut. Kyllä minä vielä ehdin. Minä osaan kyllä ajaa. Minä ohitan. Minä en halua myöhästyä. Minä en välitä. Minä en väistä. Hups. Menin vanhoilla vihreillä. Minäpä tuosta pujahdan. Minä en ehdi odottamaan. Minä olen kiireinen mies. Minä kyllä menen. Minä kiihdytän. Minä en ole koskaan. Mikä meihin fiksuihin ihmisiin menee liikenteessä? Suosittu keskustelulinja 0700 118 118. Miksi maksaa puheluista liikaa, kun Columbus on aina halpa? Puhelut 6,9 senttiä minuutti. Tilaa Columbus numerosta 0800 464 000. Mars. Vastustamaton nautinto. Saa elämän maistumaan. Maailman suurin saksilava käyttöösi. Pekka Niska nostaa. Within Temptation, menestysalbumi The Silent Force sisältää megahitin Stand My Ground. Within Temptation, nyt kaupoissa. Uusi nopeampi sukupolvi. Nokia 6630. Ainoa 3G-älypuhelin. Nokia. Connecting people. Carlsberg, probably the best afterski in the world. Kauan sitten eli apinalauma, jota hallitsi hirmuinen johtajauros. Se pakotti muut tekemään koko ajan töitä. Työtahti oli eläimellinen, paitsi johtajalla. Jopa kahvitauot oli jyrkästi kielletty. Omia oikeuksiaan vaatineet irtisanottiin armotta. Miksi maksaa puheluista liikaa? Nyt uuden Columbus-liittymän avaajalle 100 € puheaikaa. Tilaa Columbus numerosta 0800 464 000. Nyt juttu seuraa ykköslinjalta.
olisin näissä. Blade Trinity. Ensi-ilta perjantaina 4. helmikuuta. Me olemme nyt käsin kaivautuneet tänne 3500 metrin syvyyteen. Lähestymme näitä ahteita. Takana lukee taivaan sarkofaagi. Jos minä saisin tämän käännettyä Lefan kaamun. Mikä se oli? Mitä tapahtui? Puhutaan siis Lefan kirous. Ratkaise Lefan kirous. Voita Lefan aarre. Ohjeet pusseissa.